Hei vaikuu, mä oon Joni Hesselgren ja tänään mä esittelen 10 asiaa, joita ilman mä en voi elää. Ensimmäisenä on valkaisevat silmätipat. Näitä saa apteekista. Mä oon syönyt 2 ruokutankuuria mun elämän aikana ja se on paskonut mun limakalvot, joten mun punertaa superherkästi mun silmät. Mä näytän siltä, kun mä olisin pössytellyt joka ikinen päivä. Joten nää on mun pelastus siihen. Ja näitä voi käyttää kännissä, näitä voi käyttää selvinpäin, anytime, any day. Nää on basically mun päivittäin käytössä. Nää on mun pelastus. Muuten mä näyttäisin känniseltä. Seuraavaksi tulee irtokarkit. Mä oon kunnon sokerihiiri. Mä en pysty elämään päivää ilman sokeria. Mä voin kirjaimellisesti syödä 500 grammaa irttareita yhdeltä istumalta, vähän suolasta väliin ja sen jälkeen mä oon se, että okei, I need some more. Mulla on täällä... Mä näytän sulle, mitä mulla on täällä. Siis sienkarkkeja, nää on mun absoluuttiset lempparit. Ja nää on semmoset juhlakonvehdin ne toffee kukkakarkit. Nää on ihan sika hyviä. Joka ikinen ilta mun löytyy irttareet himasta. Jotain makeet täytyy olla mun asunnossa, muuten I'm gonna have a fit. Sitten tulee vähän ehkä outo. Tää on sellainen muki, jonka mä voitin pienenä tykkimään mun perheen kanssa. Ja tää on kulkenut mun matkassa kaiken ajan sen jälkeen. Ja mä olen ainoa, joka saa juoda tässä mukilla. Mä ymmärrän, tää näyttää vähän hammasmukilta. Jengi aina kyseenalaistaa niinku, että onks tää joku Himalaya hammasharjan. Ei, tää on mun juomamuki ja ainoastaan minä saan juoda tästä. Mä en oikein esitellyt tätä missään kenellekään, nyt mä ajattelin, että tää on semmonen aika hauska, mistä ehkä jengi ei tiedä. Mutta tää on semmonen, vain minä saan juoda tästä. Seuraava on lätsä. Ja tääkin voi tuntua vähän hassulta, mutta itse tälleen julkisuuden henkilönä, kun mä pyörin tuolla kaupungilla ja mä käytän perukkeja, jos mulla on hiukset päässä, jengi tunnistaa mut, jengi parvelee mun ympärillä. Mä näytän vaan tavan tallaajalta. Joten tää ja muutenkin sporttivaatteet ylipäänsä, love it. Jos mä en halua tuoda huomatuksi, mä heitän tän päähän. Plus jos mä en halua hikoja mun perukkeihin, niin tää on vaan täydellinen tapa estää se. Kuka haluaisi paskoa hiuksensa? Seuraava tuote on nenäkarvatrimmeri. Ja tääkin voi tuntua vähän hassulta, mutta jos sä et trimmaa sun nenäkarvoja, niin mä en tiedä mitä sä teet. Nosejobin jälkeen etenkin. Tää on siis tällainen, mä voin näyttää. Se surisee, laitat tonne nenää, sä pyöräät sitä siellä. Se ei tunnu miltään, se ei satu, se ei nyi. Nosejobin jälkeen etenkin, kun mun nenä nostettiin se porsaan nenäksi, niin sen jälkeen mulla on vaan siis nenäkarvat. Jos mä en vedä niitä tai niinku shavea niitä, trimmaa niitä, niin ne vaan sojottaa näin joka kolkkaan. It's not a cute look. Sitten tulee mulle yksi ihan sikatärkeä, etenkin kun mä oon laittautunut, puuteri. Ja tää voi tuntua kans vähän sellaiselta, okei, neiti hintti käyttää puuteria for sure. Mä vihaan laittautua, mä en tykkää kosmetiikasta, okei. Mä käytän, koska mulla on aknea, sen takia mä laitan make-upit naamaan. Ja mulla on tosi rasvattava iho, joten mun nokka se hohtaa jatkuvasti. Mä kävin äskenkin vessassa, kun mä tulin tähän vähän tupsuttamaan tätä, koska mä en halua näyttää kilta madolta. Puuteri on todella tärkeä, etenkin tällä kesähelteellä mulle. Tää on ihan joka päivä käytössä, kun mä olen esiintymässä, kun mä olen edustamassa, kun mä vaan haluan silleen tuntea onni hyväksi. Sitten tulee very obvious one. Mä oon täällä mun perukit. Mä säilytän niitä tällaisissa laatikoissa, missä ne tulee. Ja mä voin näyttää pari, jotka mä otin messiin. Obviously mulla on yksi päässä. Mut mulla on täällä tää mun blondi, jota mä käytän aina. You know it. Sä oot nähnyt mut tää päässä miljoona kertaa. Perus platina blondi. Nyt platina, vähän semmonen champagne blondi, jossa on juurikasvu. Jotta se niin imitoi mun biotukkaa, mikä mulla on täällä, koska mä en ole luonnostaan blondi. Se näyttäisi tyhmältä, jos mulla olisi tummaa juurikasvua. Joten mun kampain kanssa mä värjätän siihen sellainen. Ja sit mulla löytyy täällä tukka, mitä mä en oikeastaan ikinä käytä, mutta se on mulla. Mut löytyy tällainen aika tumma. Tää on sellainen niinku French, mikä tulee teetkö silleen niinku otsis tohon eteen, että se keskiakaus niin kuin tää ja toi on. Mä en vaan ikinä pue tätä, mutta se on silleen varmuuden vuoksi. Jos mun joskus tulee sellainen fiilis, että mä hurrokkaan mun biotukkaa ja silleen niin kun näyttää, miten luoja minut soi, jos mulla olisi hiukset päässä, niin tai sit varmaan se sävy, mut I never use it. Mut sellainen löytyy multa. Mun perukit on sellainen, jos mulla ei olisi sitä, musta tuntuu, että mulla ei olisi mitään tässä elämässä, koska hiukset on niin iso osa mun brändiä, mun ulkonäköä, mun elämää. Mä en ois minä, jos mulla olisi hiuksia päässä. Kelaatko mä olisin kaujupaskiainen? Kelaatko mä näyttäisin sepalta? That's not cute. Ja sit tulee taas sellainen... Täällä se hinttari taas laittautuu. Mut siis kosmetiikka, obviously. Mä oon aknemaakari, joten mä tarvitsen tuotteita, joilla pitää mun ihosta huolta. Ihan ensimmäisenä mä näytän retinalin. Tää on retinalista on retinal. Mä tiedän, että sua kiinnostaa yhtään kuunnella tästä. Mutta retinal vähän niinku skippaa sen vaiheen, mikä retinalin täytyy tehdä. Joten tää on vaan simppelimpi ja kivempi mulle. Tää auttaa mua tosi paljon pitää mun aknea kurissa. Sitten tulee C-vitamiini, jolla on
sama agenda, se tekee ihan täysin saman mulle. Se vaan pitää mun ihosta hyvää huolta. En mä oikeastaan en mä oo tutustunut näihin. Tiedätkö, että ihmiset vaan kertoo mun mitä ostaa ja mä ostan ne. Mut sit tulee sellaista, mistä kaikki ymmärtää. SPF. Mulla on tämmönen tinted sunscreen, mitä mulla on tällä hetkellä naamassakin. Eli se on hyvä niinku meikkivoiteena. Miehet tietenkin voi käyttää näitä, niin se ei silleen näytä tai tunnu meikiltä, mutta silleen lävätä tää sun naamaa and you're good to go. Ja sä et vanhene, susta tuu vanha paska. Ja sit on SPF 50. Tässä ei oo mitään sävyjä. Tää on ihan vaan silleen bare face, jos sä haluat, että suojata itses auringolta. Niin nää, jos et käytä mitään muuta, käytä jumalauta SPF, please! Seuraava on appi, ja appi, josta mä haluan puhua tänään, on Stellarium. Mä en tiedä näet mitä tässä on meneillään, mutta tää on siis tällainen applikaatio, mä rakastan avaruutta. Musta tuntuu, että mä tiedän kaiken avaruudesta. Joka ilta kun mä menen nukkumaan, mä laitan jonkun avaruusaiheisen videon soimaan vierelle ja mä vaan kuuntelen, mitä se on meneillään. Musta tuntuu, että mä tiedän kaiken avaruudesta. Mä tiedän sen, mitä NASA tietää, okei? Joten tää auttaa mua, kun on yötaivas, tähtitaivas. Mun täällä takakameralla vaan osoitan tälleen taivaalle ja se kertoo mulle, mikä tähti on mikä planeetta on mikä. Ja se on mulle niin fascinating katsoa, se näyttää myös kaikki etäisyydet, kuinka monta valovuotta, miten kaukana se on. I freaking love this. Mä haluan, että joka ikinen lataa tän applikaation. Se näyttää päiväsaikaankin mulle, missä mikin on. Tuo auringon vieressä para-aikaa on Jupiter. Isn't that fascinating? I love this app. Ja viimeisenä, mut ei vähäisimpänä, tää on nyt vähän semmonen basic, tulee AirPods. Ja mä alkuun ajattelin, että mä en edes ottais näin, mutta sitten mä tajusin, miten crucial nää on mun elämässä. Mulla on hirveän iso social anxiety, kun mä pyörin tuolla kaupungilla. Ja mä oon tajunnut, että nää musiikin kuuntelu, se, että mä kuuntelen jotakin, olisi sitten podcast, äänikirja, musiikkia, YouTube-video, whatever, niin nää auttaa mut pääsemään läpi tommosista tilanteista. Koska musta tuntuu, että mä en uskaltais poistua kotoa, jos mä olisin vaan silleen bare ear, jos mulla ei olisi mitään. Ja kun me vähän aikaa sitten matkustettiin Kreikkaan, mun ystävän Hennyn autoon jäi toinen mun AirPodeista ja toisen mä pudotin, me mentiin niinku Tanskan kautta. Niin Tanskan lennon aikana, mikä kesti vaan tyyli mitä tunnin puolitoista, niin mä pudotin mun toisen AirPodin. Ei mulla ollut lainkaan mitään musiikkia mitä kuunnella, ja mä joudun kirjallisesti kanssa käymään vieressä istuvan mummon kanssa. Ja se oli traagista, se oli ihan kauheeta. Mä en tykännyt siitä yhtään. Mä sitten sen lennon jälkeen tongin sen sieltä penkin pohjalta sen mun AirPodin, ja mä kirjallisesti, kun mä palasin täältä matkalta, niin mulla oli vaan yksi kuuloke. Se on ihan järkyttävää. Silloin mä tajusin, että nää on itse asiassa aika pirun tärkeät mulle. Mä tykkään kuunnella ihan sikana Olgaa ja muutenkin niinku käyttää Spotify. Mä kuuntelen, en paljon suomalaista, Olga on ainoa suomalainen, mitä mä kuuntelen. Ja sit tosi paljon rappia, semmoista niinku amerikkalaista poppia, you know, vähän semmoista niinku girly pop. Mä oon sellainen muikkaa kaikki. Mä kuuntelen EDM-ääkin, tiedät silleen mun kuulokkeista, sieltä voisi olla rockia, sieltä voisi olla joskus jopa klassista musiikkia. Etenkin kun mä kuuntelen, mä tykkään kuunnella klassista musiikkia. Mä en tiedä, se on joku tämmönen käänteinen psykologia, kun jengi tykkää kuunnella tai heavy rock. Kun ne treenaa, tiedätkö, että niillä on kunnon jumputukset, niin mä tykkään kuunnella jotain Mozartia tyyliä. Se on musta ihan hauskaa. Mä oon Joni Hesselgren ja tässä oli 10 asiaa, joita ilman mä en voi elää. Ole hyvä, jos katsoit loppuun asti.